Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät, niin täällä salissa kuin siellä sitten ruudun takana YouTubesta, jotka myöhemmin tätä puhetta kuuntelette. Tässä puheessa me jatkamme armolahjojen tarkastelua. Tänään puhumme profetoimisen armolahjasta sekä viisauden ja tiedon sanoista. Kun saamme jonkin sanoman, oli se sitten mikä tahansa armolahja käytössä, niin on tärkeää miettiä, mikä on Jumalan päämäärä tässä. Tämä myös auttaa pohtimaan, millä tavalla esitämme asiat lähimmäisillemme. Onko viesti ja esitystapa rakkaudellinen, totuudenmukainen ja johtaako se oikeisiin ja Raamatun mukaisiin asioihin? Monissa tilanteissa voi olla montakin armolahjaa yhtä aikaa käytössä. Luetaan sieltä ensimmäisestä korinttilaiskirjeestä luvusta 12, jakeet 4-11. Ensimmäinen korinttilaiskirje luku 12, jakeesta 4. Armolahjoja on erilaisia, mutta henki on sama. Myös palvelutehtäviä on erilaisia, mutta Herra on sama. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikissa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Ja nyt käsittelemme sitten ensimmäiseksi profetian lahjaa. Siellä ensimmäisessä korinttilaiskirjassa luvussa 14 jakeessa 1 ja 3 on sanottu: tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää innokkaasti saamaan hengenlahjoja, varsinkin profetoimisen lahjoja. Profetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi, kehoitukseksi ja lohdutukseksi. Mitä tässä innostetaan meitä tekemään? Tavoittelemaan rakkautta ja pyrkimään innokkaasti saamaan varsinkin profetoimisen lahja. Innostaako tämä sinua? Voi miten monesti olemme saaneet rohkaisua, kun joku on tuonut kiperään tilanteeseemme profetian sanan. Kerran sielunhoitotilanteessa näin kuvan sukeltajasta räpylöineen ja koin, että kuva liittyy turistityöhön. Toin asian esille pariskunnalle rukoustilanteessa. He kertoivat, että he olivat toimineet turistityössä aiemmin ja olivat epävarmoja sen jatkamisesta. Sain näin välittää rohkaisua heidän tilanteeseensa asiasta mitään tietämättä. Profetia saattaa ilmetä sanoina, ajatuksina, sävelinä, kuvina, näkyinä, ilmestyksinä, unina, tuntemuksina, vaikutelmina kehottaa tai tehtävän antoina. Tämä on tosi niin kuin laaja skaala. Me ei aina mielletäkään, miten armolahjat voi toimia ja nimenomaan tämä profetian armolahja. Jos kehotus on nuhde, eli kehotus parannukseen, silloin nuhteen tulisi aina olla rakentava, ei koskaan nolaava. Ja siinä tulisi olla rakastavan, meidän taivaallisen isämme hyvän paimenen ääni kadonneille ja eksyneille lampaille. Ja profetoija ei välttämättä aina ymmärrä näkemäänsä tai tiedä, kenelle sen kertoisi. Onkin hyvä pyytää Jumalalta selkeyttä asiaa ja viisautta, miten sen asian tuo esille. Eräs minun elämäni syvästi vaikuttaneista hengellisistä opettajista kertoi seuraavan tilanteen, josta oli lupa kertoa. Mies oli tullut rukouspalveluun. Sielunhoitaja koki sanoa tälle miehelle sana: Jeesus on sun pesäpallokaverisi. Ja tämä mies murtui siinä hetkessä, jonka puolesta siis oltiin rukoilemassa,
täysin ja kertoi, että hän oli koko elämänsä odottanut tai siellä lapsuudessa isää räpylä kädessä. Ja isä ei koskaan tullut pelaamaan hänen kanssaan pesäpalloa, siis silloin kun hän oli lapsi. Tämä esimerkki vaikutti minun elämääni niin, että päätin tuoda esille aina kun koen jotakin, että Jumala laskee sydämellemme jotakin profetaalista jaettavaa, vaikka en sitä aina itse ymmärtäisikään. Toki sen aina sanoman pitää olla linjassa Jumalan sanan kanssa. Ensimmäinen Korinttilaiskirje 14. luku. Jatketaan sieltä jakeista 32 ja 33. Eli ensimmäinen Korinttilaiskirje 14. luku jakeista 32. Profeettojen henget ovat profeetoille alamaiset, sillä Jumala ei ole epäjärjestyksen, vaan rauhan Jumala, niin kuin on kaikissa pyhien seurakunnissa. Tätä profetian esitystapaa ja esityshetkeä voi hallita, ja Pyhä Henki antaakin meille tervettä harkintakykyä. Ja sitten siellä edellisessä luvussa ensimmäinen Korinttilaiskirje luku 13, jakeessa 9 sanotaan, tietämisemme on näet vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista. Eikö se ole ihanaa, että saakin olla? Koska profetoimisemme on vajavaista, siinä tarvitaankin harjaantumista ja ohjausta. On hyvä viestiä nöyrästi ja ilmaista, että kokee Herran puhuvan näin, mutta sen todenperäisyys tulisi koetella. Me emme voi puhua Jumalan suulla sanoen, näin sanoo Herra. Me emme ole erehtymättömiä. Roomalaiskirjeessä luku 12 jae 6. Roomalaiskirje luku 12 jae 6. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on uskoa. Koen sanoa sinulle, joka olet epäuskosi vanki, että sinullakin on lupa pyytää lisää uskoa Herraltasi, voidaksesi käyttää sinulle annettua profetoimisen lahjaa. Kun mä itse muistaakseni 12-vuotiaana opettelin käyttämään profetoimisen armolahjaa, niin tämä Tomin äsken lukema Raamatun kohta oli mulle tosi niin kuin ihanan vapauttava. Et sen mukaan käytetään, kun on uskoa. Ja välillä mä en uskaltanut kertoa, kun mä aina rakastanut rukouskokouksissa käymistä. Mä kävin aina lapsenakin rukouskokouksissa. Ja mulle tuli välillä semmoinen, että mä tiesin, että nyt mun pitäisi sanoa, mutta mä en uskaltanut. Mä oon pohjimmiltani hyvin ujo. Mutta sit musta oli niin ihana, että tää lause on kirjoitettu Raamattu. Ja mä tartuin aina uudestaan ja uudestaan tähän Jumalan sanaa. Ja sitten mä muistelisin, että mä olin noin 30-vuotias, kun mä tein päätöksen, että mä haluan, Jeesus, mä haluan palvella sua näin, niin kuin tällä lahjalla, mikä mä sinulta on saanut sun kunniaksesi ja vajavaisesti mut haluan. Ja jotenkin mä oon huomannut, että se usko aina kasvaa, kun me uskalletaan käyttää näitä lahjoja. Ja se kasvaa myös Raamatun sanan kautta. Ja toisaalta usko on uskollisuutta Raamatun sanan periaatteiden mukaisessa palvelemisessa. Ja kyllä se uskallus kasvaa myös näissä armolahjojen käytössä siellä, kun me harjaannumme. Ja meillä on lupa harjoitella ja epäonnistuakin seurakunnan keskellä. Tämä on koti ja täällä saadaan harjoitella. On armoa, että saa käyttää Jumalan antamia armolahjoja. Ja jos sä käytät niitä rakkaudesta Jeesukseen ja halusta palvella toisia, niin silloin se lähtökohta on aina oikein. Ja mä jotenkin koen, että Jumala haluaa jotakuta teistä täällä olevaa tai sieltä YouTubesta tätä katsovaa henkilöä rohkaista. Sä oot kokenut arkuutta, aivan kuin minä silloin nuorempana, niin palvella armolahjoilla. Ja sulla on semmoinen syyllistävä ääni sun sisällä, joka sanoo, että se lahjat, ja ne lahjat ja lahja, joka sillä on, niin otetaan pois, kun sä et ole käyttänyt niitä. Mutta Jumala haluaa rohkaista sinua, ei hän niitä ota pois. Jumala haluaa, että sinä virität palavaksi ne lahjat ja käytät sen mukaan, kun on uskoa. Toinen Timoteus kirje luku 1 jae 6.
Toinen Timoteuskirja luku 1 ja 6. Siksi muistutan sinua virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, jonka sait, kun panin käteni sinun päällesi. Profetian lahja ei tule laimin lyödä tai väheksyä, vaan virittää palavaksi. Muistan Imatralla aikanaan, kun asuimme yhden päiväkokouksen, kun istuin siellä penkissä, ja aivan kun yhtäkkiä mun sisälle tuli sellainen niin kuin ihmeellinen ilo, että mä saan palvella Jumala sua näillä armolahjoilla. Lapset oli ehkä silloin vähän pienempiä ja kaikenlaista palvelutehtävää ei pystynyt tekemään. Ja mulle tuli semmoinen niin valtava ilo, että nytkin mä vielä liikutun siitä, että mä saan palvella. Ja joskus arkuus, niin kuin mulla on paljon ollut sitä, tai oma etääntyminen ja myös kritiikki, ihmisten kritiikki saattaa latistaa tämän lahjan käyttöä. Itsekin olen joutunut näillä alueilla pyytämään, että Jumala auta minua, että minä uskallan näiden asioiden jälkeen, mitä mainitsin. Mutta meitä kehotetaan kaikesta huolimatta antamaan pyhän hengen vaikuttaa siellä meidän yksityiselämässä ja seurakunnan tilaisuuksissa. Sain ennen, siitä on jo vuosia, mutta sain kerran ennen kuin olimme lähdössä aktiomatkalle Turkkiin, niin profetaalisen kuvan, että minun tulisi antaa hengellistä materiaalia tilanteessa, jossa sininen peukeut 206 ilmestyy kuvaan. Ja sitten odotin tuota kuvan näyn toteutumista sillä matkalla ja sitten se tapahtuikin. Sininen peukeut 206 oli pysäytettynä tien reunassa poliisien ympäröimänä. Mietin tuossa hetkessä, että oliko se nyt tässä, ja samassa tuo sitten oli jo pösö mennytkin jo eteenpäin, kun minä vielä mietin, että voiko se olla tämä se tilanne. Ja tilanne meni ohi. Ymmärsin, että todella siinä olisi ollut se paikka, jolloin olisi pitänyt toimia. Arkailin asiaa, koska Turkki ei ole kristitty maa, ja poliisit eivät välttämättä suhtaudu kristilliseen materiaaliin myötämielisesti, jos sitä annetaan. Haluamme rohkaista sinua armolahjan käytön harjoittelussa. On lupa epäonnistuakin. Koen sanoa jollekin ystävälle, joka olet pelästynyt kriittistä palautetta, jonka sait, kun jaoit kuvan, jonka Herramme oli antanut sinun sisäisille silmillesi. Kuva oli oikea, mutta vastaanottaja ei halunnut sitä vastaanottaa. Pyydä Herraltasi rohkeutta palvella armolahjalla, jonka olet saanut. Olemme huomanneet, että Jumalan kanssa vietetty aika Raamatun äärellä rukoillen ja paastoten on tärkeää, jotta voimme olla herkällä kuulolla Jumalan puoleen. Nyt ollaan kesässä, mutta muistui mieleeni tuossa vuosien takaa yhden kerran joulun alla aivan selvästi Pyhä Henki pyysi minua viemään yhdelle seurakuntamme jäsenelle joululahjaksi villamyssyn ja hanskat. Ja vein sen paketin hänelle. Ja myöhemmin hän kertoi, miten tärkeä se oli. Ja hän kertoi, että hänellä oli ollut miesystävä, joka ei ollut uskossa Jeesukseen, ja häneltä tämä nainen sai joululahjaksi suklaa rasian, jota hän ei voinut allergiansa vuoksi edes syödä. Ja sitten hän sai minulta tämän joululahjan, ja muuta lahjoja hän ei sitten ollut saanutkaan. Ja jotenkin Jumala oli puhunut tälle naiselle seurakunnan merkityksestä tämän mun pienen pakettini kautta. Tämä nainen uudistui uskossa ja taas alkoi käydä aktiivisesti seurakunnan tilaisuuksissa. Miksi kerron tämän? On merkityksellistä olla Jumalan rakkauden kanavana. Vaikka aina ei ihan tarkkaan tiedäkään syitä ja seurauksia. Se on armoa ja se tekee nöyräksi ja kiitolliseksi. Ajattele näin pieni asia, jos Jumala pyytää sun leipomaan kakun vaikka naapurillesi. Se voi olla valtavan iso asia ja sä et ole edes tajunnut, että siinä on käytössä profetoimisen armoa. Ensimmäinen tessalonikalaiskirje 5. luku jae 19-22.
Ensimmäinen tessalonikalaiskirje, 5. luku ja 19-22. Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää väheksykö, mutta koeteltakaa kaikki ja pitäkää se, mikä on hyvää, karttakaa kaikenlaista pahaa. Ja tähän väliin haluan sanoa, että tuossa aamurukoushetkessä mulle tuli tiedon sanat ja uskon, että Jeesus haluaa jonkun, tuli sellaiset sanat, että minä operoin jonkun pään alueella. Jeesus on täällä, kunnia hänelle, mitä tuut saamaan, mutta jonkun pään alueella Jeesus operoi, ja nyt juuri tällä hetkellä se muistuu mieleeni se asia. Profetian tutkiminen tapahtuu Raamatun sanalla. On hyvä kysyä, onko se rakastavaa, Jumalan luonteen mukaista, ja johtaako profetia Jumalan tahdon mukaisiin asioihin ja hänen pelastussuunnitelmansa toteutumiseen. Tulevaisuuteen viittaavalla profetialla on ensisijaisesti vahvistava tehtävä, ei niinkään ohjaava. Älä anna toisen ohjailla valintojasi, ole itse vastuullinen valintojen tekijä ja käytä maalaisjärkeä ja tutki Raamattua. Lisäksi on hyvä arvioida profetian sanomantuojan luotettavuutta. Onko hänen uskonsa Jeesukseen raamatullista? Onko hän alamainen seurakunnan johdolle? Onko hän kuulijainen Jumalalle elämänsä valinnoissa? Ja sinulle, joka koet nyt varoituskellojen soivan, haluan sanoa, älä anna itsesi johdettavaksi harhaan. Pysähdy ja kysele Herraltasi, mikä nyt on pielessä. Jumala johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Me on nyt oltu pastori pariskuntana seurakuntatyössä 4 paikkakunnalla. Kuopiossa, Miehikkälässä, Imatralla ja muutettiin aika tasan 9 vuotta sitten tänne Harjavaltaan. Ja Jumala on jo edeltä vahvistanut jokaisen muuton todella tarkkaan ja selkeästi. Ja kerro jotakin niistä. Olimme asuneet vasta 2 tai... me asuttiin 2,5 vuotta Miehikkälässä ja me ei oltu yhteensä siis. Ja me ei oltu asuttu kuin ehkä muutama kuukausi, ehkä 1,5 vuotta siellä, kun Jumala puhui mulle aivan selkeästi Kotkassa, kun sinne rakennettiin sen alueen yhteistä seurakuntien leirikeskusta ja me oltiin siellä tulevan leirikeskuksen pihalla, niin Jumala sanoi, että te ette tule koskaan olemaan täällä leirillä. Se oli aika jännä. Me oltiin just muutettu vasta sinne Miehikkälään, jossa olimme silloin, palveltiin Jeesusta yhdessä. Ja niin siinä sitten kävi tosiaan, että kun me vaan 2,5 vuotta oltiin siellä Miehikkälässä, niin se leirikeskus valmistui vasta sen jälkeen, kun me oltiin jo sitten seuraavassa paikassa Imatralla. Imatralle muutettua Jumala puhui, kun mä luin Raamattua kuninkaasta, joka oli palvellut 8 vuotta, että tuutte oleen täällä Imatralla 8 vuotta. Mä tarvin sen tiedon ehkä siksi, että me oli oltu niin pieniä aikoja muualla, ja mä niin kuin henkisesti, se on aika raskasta muuttaa perheellisenä lasten kanssa, niin mä ehkä tarvin sen jotenkin, että hei, nyt ei tarvi heti pakata, kun tultiin just. Ja sit kävi niin, että kun 3 vuotta tosta, kun Jumala sanoi mulle aika hiljaa sen jälkeen, kun oli muutettu Imatralla, niin oli kulunut, niin mä olin kerran hakemassa lapsia koulusta autolla, jota mä en yleensä edes tehnyt, en muista miksi. Niin se oli semmoinen, se koulu oli aika iso ja mäen päällä ja mä olin parkkipaikalla siinä Sittarin pihassa, josta näkyi se koulu. Ja siinä mä näin niin kuin siihen valkoiseen ison koulun seinään olisi tullut numero 5. Näin tarkkaan Jumala tietää. Mä laskin heti, mä oon 3 vuotta asuttu täällä. Vielä 5 vuotta. Se oli jännä ja niinhän siinä sitten kävikin, että kun se 8 vuotta oli täynnä, niin me muutimmekin sitten tänne. Näin tarkka on Jumala ja mä uskon, että Jumala haluaa puhua meille kaikille. Ollaan kuulolla. Sitten tutkailemme vähän viisauden sanoja. 1. korinttilaiskirje luku 12 ja 8. 1. korinttilaiskirje luku 12 ja 8. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanan. Viisauden sanat on yliluonnollinen pyhän hengen vaikuttama armolahja ja ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Sana
kreikaksi logos viittaa ensimmäisessä korinttilaiskirjassa ensisijaisesti puhuttuun sanaan. Evankeliumia julistaessa sekä seurakunnan kokouksissa puhuttaessa. Ja viisaus varsinkin pelastussanoman kertomiseen. Sanat liitetään seurakunnan kokouksissa puheen selkosanaisuuteen ja ymmärrettävyyteen. Ensimmäinen korinttilaiskirja luku 14 ja 9. Paavalin ensimmäinen kirja korinttilaisille luku 14 ja 9. Samoin on teidän laitanne, ellette puhu selvää kieltä, kuinka teidän puhettanne voidaan ymmärtää, tehän puhutte tuuleen. Kristus on Jumalan viisaus. Viisautta tarvitaan myös pelastussanoman kertomiseen. Sieltä ensimmäisestä korinttilaiskirjasta ensimmäinen luku jakeen 30 alussa on sanottu. Hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa. Hänet Jumala on antanut meille viisaudeksi. Mä oon itse huomannut, että Jumala antaa ajatuksia, että miten kertoo Jeesuksesta niille, jotka ei vielä tunne häntä henkilökohtaisesti. Mä haluan kertoa yhden esimerkin, joka tapahtui täällä meidän Harjavalla helluntaiseurakunnan pihalla. Siitä on joku vuosi aikaa. Mä juttelin semmoisen iäkkäämän miehen kanssa silloin tuossa pihassa. Ja hän ei tuntenut Jeesusta henkilökohtaisesti. Ja mä aloitin sen keskustelun sanomalla, te tunnette mut, että mä välillä vähän sellainen lipsauttelen ja sanon suoraan. Mä sanoin, että mitäs sulle kuuluu, ei ihmeitä, sanoo kaksi pastoria, kun toisensa tapas. Mutta mites mä nyt tällä, eihän tämä nyt sovi tähän tilanteeseen yhtään. Että tää oli vähän hassusti sanottu miehelle, joka ei Jeesusta henkilökohtaisesti tunne. Kävi kuitenkin niin, että tämä mies alkoi siitä kertoa omasta sairaudestaan ja pelosta, mitä se on tuonut hänen elämään. Ja se keskustelu päättyi siihen, että tämä mies halusi antaa elämänsä Jeesukselle, Kristukselle, tulla uskoon. Ja haluan kertoa tämän sillä, että Jumala käyttää meitä persoonina ja joskus viisauden sana voi tulla vaikka sitä kautta, että me sanotaan jotain omasta mielestämme niin kuin hassua. Että ole vain oma itsesi, niin Jeesus kyllä antaa sinulle viisautta kertoa hänestä sinun persoonallasi sopivalla tavalla. Evankeliumia kerrottaessa viisauden sanat voivat ilmetä käytännöllisenä johdatuksena keskustelussa. Viisauden sanat saattavat sisältää myös toimintaohjeen. Apostolien teot luku 8, jakeet 26-40 siinä jaejaksossa kerrotaan, kuinka Filippuksen ja etiopialaisen hoviherran tapauksessa Pyhä Henki johdatti Filippuksen vaunujen luokse ja pyysi pysytellä vaunujen vierellä. Kertomus päättyy niin, että hoviherra tulee uskoon ja hänet kastetaan. Tästä yksi esimerkki mun elämästä. Mä kerron näitä esimerkkejä silleen, että ne konkretisoi sitä. Ja miten se on niin yksinkertaista se, miten Jumala toimii meidän kaikki elämässä. Kun mä sit aloitin silloin aikanaan nämä elämän eväät tilaisuuksien vetäjänä, näiden hyvien ansiokkaiden vetäjien jälkeen, jotka kanssa halusi sitä työtä tehdä ja saatiin, oli helppo jatkaa, kun oli siellä jo hyvä pohjatyö, niin siellä sitten oli, niin kuin osa teistä tietää, oli ruokailu ja ruokakassi ja vaatejakokin. Ja Pyhä Henki antoi toimintaohjeen mulle aivan selvästi, kun aloin siihen työhön. Mä oon ehkä sen verran räväkkä ja mun kutsumus on evankelista, se ei ole tietysti kaikkien kutsumus, mutta mun kutsumus on se, niin Pyhä Henki sanoi aivan selvästi mun sisälle, että Annukka, vuoden aikana älä kertaakaan kysy, haluaako joku antaa elämänsä Jeesukselle täältä niin kuin lavalta tai tulla uskoon, toisin sanoen. Ja Jumala sanoi, että rakasta vain. Ja mä toimin niin. Ja uskon, että syntyi semmoinen lämmin luottamussuhde ja kun sitten se vuosi oli kulunut, mistä Pyhä Henki mulle puhuu, niin voitte arvata ja osa teistä on nähnytkin, niin ei yhtään tilaisuutta mennyt, jossa en sitten tätä asiaa olisi esille tuonut ja kysynyt, kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, eli tulla uskoon. Sanoa Jeesus, anna mun kaikki synnit anteeksi ja tule tänne mun elämän herraksi. Ja kyllä näiden vuosien aikana Jeesuksen kunniaksi voin sanoa, moni sen päätöksen sitten tekikin. Jesaja kertoo Pyhän Hengen olevan viisauden, ymmärryksen ja neuvon henki. Luetaan Jesajan kirjasta luku 11 ja 2.
Jesaja 11 ja 2. Hänen päällään lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, taidon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Tässä puhutaan profetaalisesti meidän Herrastamme Jeesuksesta. Mutta olemmeko me vain tyytyneet siihen, mitä olemme saaneet? Minä ainakin anon aivan päivittäin hengellistä viisautta. Ano sinäkin. Erässä seurakunnassa seurakunnan yhtä johtavaa veliä tuli haastamaan kritisoimismielessä yksi seurakuntalainen kysyen, että miten hän kokee oman valtansa. Tähän haastettu veli vastasi, vallasta en tiedä, mutta vastuuta tunnen olevan sitäkin enemmän. Nämä viisauden sanat olivat rauhoittaneet kritisoijaa. Sitten kolmanneksi vähän tiedon sanoista. Ensimmäinen korinttilaiskirja luku 12 jae 8. Niinpä toinen saa saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat. Tiedon sanat mainitaan Uudessa testamentissa erillisenä lahjana vain kerran ensimmäisessä korinttilaiskirjeessä. Ja tekstiyhteydestä voidaan päätellä, että kysymys on pyhän hengen vaikuttamasta yliluonnollisesta lahjasta, joka on tarkoitettu yhteiseksi hyödyksi. Tiedon sanat voi ilmetä nasevina oivalluksina tai yliluonnollisina ilmoituksina. Kerran eräässä kodissa olevassa hengellisessä tilaisuudessa kesken puheensa puhuja tokaisi, nytkin seison varastettujen lankkujen päällä. Tilaisuuden päätteeksi talon isäntä tunnusti asian olevan juuri niin, ja halusi pyytää syntejään anteeksi ja antaa elämänsä Jeesukselle, eli tulla uskoon. Apostolien tekojen luvussa 15 kerrotaan kiistasta ympäri leikkauksen suhteen. Siinä luvussa on selkeästi nähtävissä, miten Pyhä Henki antoi Paavalille ja Barnabakselle taidon ratkaista asia. Apostolien teot luku 15 ja 28 alkaa seuraavasti. Pyhä Henki ja me olemme nähneet hyväksi. Ja tämä rauhoitti nämä sanat. Tuo riita ratkesi ja keskinäinen kunnioitus uskovien juutalaisten ja pakanoiden välille löytyi. Tiedon sanat siis voi ilmetä yliluonnollisina ilmoituksina, joiden välityksellä Jumala ilmaisee tietoa esimerkiksi jostakin henkilöstä ja hänen tilanteestaan. Se voi tulla sanoina, kuvina ja aistimuksina. Ja tässä merkityksessä lahja tulee lähelle profetian ja ilmestyksen lahjaa. Nämä lahjat on monta kertaa niin kuin päällekkäin käytössä. Ei sitä välttämättä tarvitse tietää, mikä lahja on käytössä, mutta toisaalta se jotenkin niin kuin on itselle aika hieno ja ehkä kokee merkityksellisemmäksi leipoa se kakku, johon tuossa viittasin sille naapurille, jos on saanut sisäisen kehotuksen siihen, niin jotenkin siinä on ehkä itselle merkityksellisempi olo, kun ymmärtää sen. Kerran mä sain tiedon sanat eräällä toisella paikkakunnalla asuvalle puolitutulle, jonka elämäntilanteesta en sillä hetkellä tiennyt yhtään mitään. Mä sain sellaisen aika intiimiluotoisen synnin ja näin kuva, miten Jumala nostaa hänet aivan kuin likakaivosta ja hän ylistelee siellä kaivon, niin kuin kaivosta noustuaan Jeesusta. Ja vähän kädet vapisten etsin hänen puhelinnumeronsa ja sitten soitin hänelle. Hän oli sellaisesta seurakunnasta isosta, että mä en varsinaisesti tuntenut häntä, mutta ulkonäöltä tiesin miltä hän näyttää. Ja mä sitten pyysin Jumalalta rakkautta, että miten mä osaan tämän asian sanoa, kun tämä oli tämmöinen vähän, mä en nyt halua tässä sanoa, mutta se oli hyvin intiimiluontoinen se asia. Ja hän alkoi kertoa sit tilanteestaan, ja asia oli juuri niin kuin Pyhä Henki oli sit mulle sanonut. Ja myöhemmin sitten olin rukouksin, kannoin häntä ja olin sitten yhteydessä häneen, ja sain kuulla, että Jumala oli tosiaan nostanut hänet sieltä pimeästä likakaivosta ylös ja hän tosiaan ylisteli Jumalaa. Ja mä ajattelisin, että ollaan rohkeita. Ne voi olla tosi isoja asioita. Ne on Jeesuksen kunniaksi, me saadaan olla siinä välikätenä.
Tämä on mua itseäni rohkaissut tämäkin tilanne, josta on jo tosi monta vuotta. Jumala haastaa meitä kasvamaan rakkaudelliseen, raamatulliseen ja tasapainoiseen kristityn elämään, jossa armolahjoilla on oma paikkansa. Kun Jeesus asuu sinussa, kaikki se, mitä Raamatussa on luvattu, on mahdollista sinun kauttasi. Ollaan sillä paikalla, täytetään itsemme sellaisilla asioilla, että me voidaan olla Jumalan käytössä. Raamattu kehottaa tavoittelemaan parhaimpia armolahjoja. Mitä tapahtuisi, jos uskovat tavoittelisivat niitä? Aamen. Kiitos Herra, että olet antanut niin paljon meille lahjoja. Me halutaan kiittää armolahjoista ja Herra, siitä armosta myös palvella armolahjoilla. Kiitos siitä, Herra, että annat meille oikein semmoisen nälän ja halun saada lisää armolahjoja. Herra, auta meitä. Anna meidän ymmärtää ja nähdä, kuinka suuret rikkaudet odottaa meitä, jotka on ihan käsiemme ulottuvilla. Kiitos siitä, Jeesus, mitä sinä tulet tekemään, kuinka tulevina päivinä saamme nähdä monien ystävien palvelevan armolahjoilla paljon enemmän kuin tähän asti tässäkin seurakunnassa. Ja ystävät siellä ruudun takana, käytä armolahjaa, jonka olet saanut. Aamen. Taivaan Isän siunausta sinulle, joka YouTuben välityksellä katsot tätä hetkeä ja puhettamme ja kaikille läsnä oleville myös. Siunausta.